Tervehdys K-studiosta. Tänään me tehdään jotain uutta ja jännää. Tai ollaan me itse asiassa tehty tämmönen juttu aikaisemminkin. Ei ehkä näin iso unboxing-videota, mutta tänään meillä olisi joku mielenkiintoinen uusi sähköinen kulkuväline, mitä me päästään HK:ssa testaamaan, ja sitä myötä mä pääsen myös käyttämään sitä omissa arkisissa askareissani. Stay tuned! No itse asiassa tehty joskus semmonen lyhyt video Underbrowsin noista Hanron boksereista, jotka on ihan älyttömän mukavat bokserit. Jos ette ole käynyt kattoo Underbrowsin sivua, niin käykää tsiikamassa. Se on yksi meidän yhteistyökumppani ollut tässä matkan varrella. Tällä kertaa tulee kuitenkin jotain ihan muuta ja mä oon tosi täpinöissäni siitä. Mä käyn hakemassa paketin. Se olisi siinä. Arvatkaas mitä siellä on. Saanko mä nostaa? Tää painaa aika paljon. Pint X! Big and Small Adventures Inside. Ronnie Back on ainakin tehnyt yhden tommosen testivideon YouTubeen. Mun piti katsoa tossa äsken, että onko joku muu Suomessa tubettaja tehnyt. Jos ei, niin me ollaan aika etuoikeutussa asemassa, me päästään tätä testaamaan. Ja itse asiassa Ronnie Back oli saanut tämän saman laitteen samasta paikasta, mistä mä kävin ostamassa. Mä en ole vielä niin kuuluisa, tai me ei olla vielä niin kuuluisa, että oltais saatu tää ihan tosta noin vaan. On magee, että Suomessa on tommosia tubettajia, ja on aidosti niin kun ihailen, että on ihmisiä, jotka pystyy tekemään tällä videolla ja videoiden tekemisellä omaa elantonsa. Ja saa esimerkiksi tämmösiä kokeiltavaksi. Se on mun mielestä siisti asia. Mun mielestä semmoiselle kateudelle ei pitäisi olla hirveästi tällä maapallolla sijaa. Tällä maapallolla on muutenkin kaikkea muuta kurjaa, niin iloitaan aina toisten menestyksestä. Mutta tässä on One Wheel Pint X. Tää on kaikkea tämmöstä sotkua. Vitanova. Vähän sama kuin Matti Haapoja, niin hän yrittää saada semmoista juomasponsoria jostain semmoista bubbly jutusta. Meillä on haaveena ja toiveena saada joku päivä Laitila meidän juomasponsoriksi. Me Vitanovaa mainostetaan. Katsotaan, herääkö Laitilan virvoitusjuoma tehdas joku päivä sponsoroimaan meitä. Me oikeasti juodaan tai Vitanovaa. Kyllä joku lava tai kaksi menisi ihan helposti. No joo, mutta asiaan. Tämmönen kuin Electric Adventure, onko se Adventure vai Adventures? Electric Adventures 2014 vuodesta saakka toiminut ja oli tossa ihan Hakaniemessä ytimessä, Siltasaaren katu 3 muistaakseni. Kiitos, aika nopealla aikataululla sain tän, kun huomasin, että oli tullut sinne myyntiin. Nämä on jostain syystä nyt tosi kiven alla nämä One Wheelit, ja Pinttia löytyy, mutta siinä Pintissa on vähän lyhyempi toi range, ja mitä katsoin noita videoita, niin kaikki sanoi, että jos tästä innostuu, niin sua harmittaa se lyhyempi range. Tää meni muutama kilometri myös kovempaa, eikä pelkästään sen takia, että mä haluaisin mennä kovempaa, vaan kun tietää vaikka jos pyörällä ajaa, niin tasapaino on erilaista aina vauhdin kanssa, ja jos on enemmän vauhtia, niin toskin mitä katsoo noita videoita, niin siitä on oikeasti hyötyä ja se mukavoittaa sitä tekemistä. Okei, sit sä lennät tietysti pidemmälle kun sä kaadut, mutta mä yritän olla kaatumatta. Kypärän mulla on, hanskat mulla on, mä en tiedä pitääkö hommaa vielä jotkut polvisuojat, mutta sen mä sanon, että on tärkeää olla kyllä suojavarusteet. Mä itekin teen käsilläni töitä, niin mä en halua, että mun kädet hajoaa. Ja totta kai kaikessa tämmöisessä ulkoilussa, urheilussa, harrastuksessa on aina se oma vaaransa, että jotain sattuu. Mutta no pain, no gain, niinhän se menee. Mut miksi Pint X?
Mix One Wheel. Niitä on olemassa semmosia, että sä oot tämmöisessä asennossa ja liikut eteenpäin. Joo, mä oon miettinyt myös semmoista, mut löytyy tommonen potkulauta. Se on tosi magee. Mulla tulee vähän selkä siinä kipeäksi ja sit mun mielestä siinä ei ehkä saa sitä semmoista liikkumista, mitä mä toivoisin tän kanssa ja tietysti semmoista tietynlaista ehkä notkeutta. Katsotaan. Ja miksei sit semmoista eteenpäin mentävää. Mun mielestä se näyttää ehkä aavistuksen tylsältä. Varmaan siistiä ja ainakin on kehuttu kanssa, että niinku pitkillä matkoilla varsinkin kiva matkustaa. Ja jos joku tykkää, niin ihan mahtavaa. Mua jotenkin kiehtoo tää niinku skeittimäisyys. Mä oon joskus tosi pienenä nuorena ala-asteella ollut viimeksi skeitin päällä. Ja en varmasti ole mikään hyvä. Siinä mielessä tää on myös vähän semmonen testi, että nyt lähtee keski-ikäinen mies kokeilemaan jotain ihan uutta, mitä ei ole pitkään tai oikeastaan koskaan harrastanut. Katsotaan, miten mun käy. Lisäksi, tämähän ei nyt ollut mikään ihan halpa juttu. Ja tuo mun sähköpotkulauta on vähän semmonen, että se on jäänyt pölyttymään. Samoin sit mulla on fatbike, mitä mä tykkäsin käyttää vähän aikaa, mutta sekin jää jotenkin vähän pölyttymään. No ei sekään kyllä ollut mikään halpa. Mutta mä toivon, että periaatteessa, että kun tästä on vähän maksanutkin jotain, niin se tekee sen, että siinä on se kipuraja, että mä oikeasti kanssa käytän sitä. Mä tiedän, että tässä on oppimiskäyrä huomattavasti korkeammalla kuin se, että mä lähtisin jotain fatbikea kokeilemaan. Mutta mä oon tosi innoissani, kun on katsonut noita videoita niin näistä One Wheeleistä, niin näissä on semmoista jännää yhteisöllisyyttä, kun ihmiset ajaa näillä. Ja ainakin tuon Rapakon takana, niin tosi moni on kehunut. Joo, on edelleen tapahtunut niitä onnettomuuksiakin, mutta niin kuin sanoin, no pain, no gain. Ja mua kiinnostaa oppia ehkä vähän semmoista tasapainoilua ja katsotaan mitä tästä tulee. Toi One Wheelhan on kans tosi tuotteistettu. Siihen löytyy lokareita. Ostin lokarin. Kiitos Electric Adventurein myyjälle. Kysyin, että onko fiksu. Hänellä itsellä oli, hän liikkui joka paikkaan tuolla One Wheelillä. Mä ostin valkoisen sen takia, että mä voin maalaa sen oranssiksi. Mä sanoin sen tälle myyjälle ja se vähän nauraskeli, mutta oranssi on meidän väri. Musta olisi ollut ehkä tyylikkäämpi, mutta mä ajattelin, että mä koitan tehdä tosta laudasta vähän oranssin ja siihen saa kaikenlaisia tommosia sivutrimmejä ja sit siihen saa semmoset etupyörät. Siihen saa aika paljon kaikenlaisia erilaisia pädejä tohon päälle. Nyt on niitä tutkiskellut ja pitää katsoa mikä fiilis tuolla ajaa. Löytyy erilaisia renkaitakin. Hoosierin rengas esimerkiksi löytyy siihen, mikä voisi olla mun mielestä siisti, kun on vähän autojenkin kanssa harrastanut. Niin pitää katsoa, mutta tää on bisnestä. Tämmöisillä asioilla monesti tehdään sitä massia. Tää ei varmaan ihan hirveästi loppujen lopuksi maksa. Mä sain tämmöisen bundlena messissä, niin mä sain siitä muistaakseni 25 € alennusta. Mutta tämähän on muovia. Silti kiva olla tommonen lokari, ei lennä rapa sitten haaruksiin tai muutkaan kivet. Täytyy vaan tosiaan maalaa tää eka. Mä veikkaan, että mä eka kokeilen lautaa ihan ilman mitään ja jossain vaiheessa sitten laitan tän. Mut hei, avataan tää boksi. Noniin. Juhlallinen Designed and Assembled in California. Tää on tosiaan jenkkivehje. Sekin on ihan siistiä, että sieltä edelleen tulee jotain, eikä kaikki ole Kiinasta. Tämmöset on ihan pieniä yksityiskohtia. Ui vitsi, mä hävin kuvasta. Ihan pieniä yksityiskohtia, mutta vitsi tää painaa. Näkyyks? Life is about to get more awesome. Siistii. Mun pitäisi olla joku pöytä. Kyllä on jotenkin kaikki tommonen jotain uutta kun tulee laatikosta, niin wow. Joo. Täällä on varmaan ohjekirjat. Mä oon kyllä kattonut niin paljon noita videoita, että
No totta kai ohjekirjat pitää aina lukea viimeistään siinä vaiheessa, kun laite menee rikki. Nyt mä heitän sen tonne. Saanko mä tän ylös? Se olisi siinä. On muuten aika iso toi rengas. Melkoinen jötikkä. Mut sitten toskin puhuttiin, että se on hyvä kun se painaa. Täällä pääsee kuitenkin 29 kilometriä tunnissa. Et jos se olisi semmonen höttönen, niin sehän lähtis heti lapasista. Tässä on tämmönen kätevä kahva. Mitäs näis lukee? Quick Start Guide. Wow! Mitä nyt laita? Mut joo, ennen kuin päästään ajelemaan sillä, niin sehän pitää ladata. Tuossa muistaakseni kesti pari tuntia, että se latautuu. Ja tuolla pääsi, oliks 30 kilsaa? Sehän lukee varmaan tuossa range 19-29 kilometriä. Mun mielestä aika paljon. Siinä mielessä, jos se kestää pari tuntia latailla, no, kyllä sen pitää kestää latailla. Sen verran mä tosta tein etukäteen jo hommia, että mä latailin ton appin tolle. Se näytti olevan tosi hyvä ja tuossa Ronnie Backinkin videossa niistä kehuttiin. Sieltä saa erilaisia noita modeja myös tolle laudalle, eli ei tarvi alkaa heti vetää ihan täysiä. Sieltä näki nopeudet. Pitäisikö mun kaivaa se tähän itse asiassa? Virta, että mä saisin sen päälle. Joo, no se on nyt siinä päällä. Eli virtanappi löytyi tuolta. Siinä näkyy samalla kun meitsi kuvailee. Tuolta löytyy toi virta. Se näytti vähän ehkä tommoselta hepposelta, mutta ehkä se kestää. Siinä on muuten Kekkosen kuvauslaukku. No nyt se on päällä. Sitten täällä on tää appi. Kato, sano Kekkonen. Noniin, tossa oli vielä toi appi. Mä tiedän miten hyvin se näkyy sinne. Mutta 99% on nyt ladattuna, akku valmiina. 0 kilometriä nyt on vielä ajettu yllättäen. Sitten täällä on Redwood. Sitten tässä näkyy niinku erilaisia noita profiileja. Redwood on näköjään vielä tommonen vähän beginners profile, eli täällä pääsee vaan 20. Joo. Sitten se ei kai auta muut kuin lähteä testailemaan. Pitäisikö mun testailla tässä sitä vähän? Kokeillaan. Kengät vaihdettu. Nyt on molemmat. Saatana. Jumalauta. Ei se olisi varmaan kiroilla näin paljon. No en malttanut odottaa seuraavaa aamua. Kyllä mä nyt lähden tätä vähän testailemaan.
Mut ei tää kyllä helppoa. Siis ei oo helppo. Aika paljon tää vaatii tasapainoa. Ja mun mielestä mä luulen, että tätä kun tekee vähän aikaa, niin jaloissa on jotkut tietyt lihakset vähän aktivoituu. Nythän siellä on paljon varmaan sellaisia lihaksia, mitä ei juuri käytäkään. Kyllä tää tästä. Ja tossa ohjeessakin ja ohjeistuksessa jossain vaiheessa luki, tai hyvä, että luin ne, että jos tuntuu, että mennään kaatuun, niin täytyy vaan hypätä laudalta pois. Mut hauskaa tää on, kyllä tässä heti innostuu. Katsotaan vielä saadaanko videolle kun on pannut. Vaatii vähän opettelua. Ja se tekee tämmöisestä niinku siistiä, että se ei ole liian helppoa. Noniin, nyt oikeesti moi. Mä jään vähän tää vielä reenailemaan. Kyllä tässä melkein tulee nuoruus mieleen. Siistii! Kiitos vielä kaupoista. Electric Adventure meni hienosti ja oli mukava oloinen tyyppi myyjänä. Se mikä mulla tuli vielä mieleen, kun Hämäläinen sitä monesti puhuu, että kun malttaa harjoitella muutama tunti päivässä, eikä yritä heti oppia sitä kaikkea kerralla, niin hyvä tulee. Ja mä aion käyttää nyt Hämäläisen rutiinimetodia siihen, että joku päivä mä menen tällä tuolla poluilla ja se on kuin osa minua, niin sanotaan ainakin, tai niin sanoo ainakin noi osa, jotka tätä käyttää, että siitä tulee semmonen vähän niin kuin se olisi osa itseä. Mut joo, mä oon ihan täpinöissä, niin katsotaan mitä tästä tulee. Moikka! Kiva kun olit ja nähdään seuraavassa videossa. Osaaks zoomata oikein? Mitä mun perse näyttää?